sulla on jo pullo suussa. Tähän aikaan, kello on 10. Juo nyt edes vettä välillä, sähän kuolet tuohon. Olisin tiedä. Kävittekö te tuolla City Marketissa? Ei, mähän käy aina siinä Sopparinast-marketissa. Se on kuulkaa nyt niin upea, kun ne on laittanut sinne remonttia. Kävin siellä viikko sitten, mutta ei se nyt hirveästi ollut muuta. Joo, mutta kato, sä et nyt tiedä, kun ne on laittanut siellä kaiken uusiksi. Oltiin semmoisessa ravintolassa. Aivan ihana tunnelma. Sitten Risto alkaa selittää jostain organisaatiomuutoksesta. Ja katsoin sinne auringonlaskuun ja ajattelin, että tää oli nyt tässä. Kohta on aika sun ekalle tyttökaverille. Voisin olla poikakaverikin. Eilen kun sä vaan luit sillä sun laitteella, sä etkä edes kattonut muuhun päin, niin mulle tuli vähän kurja olo. Lauri, mieti vähän mitä sä teet sun perheelle. Eikö sä välitä meistä ollenkaan? Välitän. Hei, skoolataanko? Joo. Skool. Hei, nyt skoolataan. Meillä on ristimme kaikilla tietysti. Ei se ole helppoa kenelläkään.